Helppo, nopea omenakaurapaistos. Paistos. Tälleen dietille. Tää on ihan superhelppo tehdä ja tällä päässä kyllä makkehimoista eroon. Vähän kalorinen, paljon proteiinia. Omenathan voi vettä kuorinne jos haluu. Itse en vedä yleensä näitä ulkolaisia. Tuntuu aina vähän liian kovalta tää kuori tai semmonen sitkeä. Jos haluu sieltä kuidut ja muut ottaa, niin vapaasti vaan. Itse kuorin nämä. Joo, sittenpä kuutioidaan nämä omenat. Tää on kesäkuntoa kun aina pyrkki, niin tää on kyllä 1 000 000 kertaa pelastanut tää resepti. Itse teen tätä aina tämmösen muutaman annoksen. Tää menee oikein hyvin jääkaappiin ja sitten jos haluu lämpimänä nämä omenat, niin voi käyttää joko nopeasti airfryerissa tai sitten ihan vaan mikrossa. Mutta tää on kyllä tosi hyvä kylmänäkin. Joo, sit vaan kuutioksi. Sen kokoiseksi kun haluaa. Sitten jonkunlaisen uunivuokkaan. Sitten tuonne kaneelia ihan oman maan mukaan. Itse tykkään reilusti. Sitten tähän voi laittaa jotain makeutusta jos haluu, hunajaa. Ihan vaan sokeria, jo karppisokeria, jos ei haluu lisää kaloreita. Itse en laita mitään, minusta on ihan tarpeeksi makeita, omena pelkästään. Sitten vaan sotkettaan tuo kaneeli sinne. Ja se uuni tai airfryeriin, semmonen 200 astetta ja riittää luultavasti joku 10 minuuttia. Nää oli semmosen 12 minuuttia airfryerissa. 200 asteessa. Nää on nyt tälleen pehmeät, että nää aika helposti lusikalla. Näitähän voi uunittaa niin pitkään kuin haluaa, että niin pehmeäksi kuin haluaa. Mutta itse tykkään tälle, että siinä on semmonen kypsä omenan maku, mutta sitten ne ei oo kuitenkaan ihan mössö. Tää on hyvin yksinkertaista. Pistetään tästä tämmöstä omenaa. Sitten vaniljakastikkeena, niin jotain vaniljan makusta proteiinivanukasta. Itellä on kyllä nyt valkosuklaata. Tää on niinku oikein hyvä vaihtoehto. Tähän näyttääkin jo vaniljakastikkeelta. Pistetään vaniljakastikkeena tai vastaavana niin purkki sitä. Ja sitten omenapaistoksessahan totta kai on aina joku kaurasta ja voista tehty crumble-systeemi. Niin et se saadaan vähän terveellisempänä, vähän rasvasempana. Niin jonkun sortin granolaa. Mielellään just tämmöstä, että missä ei oo sokeria, että se ei sitten oo taas sitä kautta epäterveellistä, että näissä on kummassakin aika vähän sokeria. Sekin sokeri mitä näissä on, niin tulee noista, tässä on esimerkiksi omenaa ja tässä on passiohedelmää ja omenaa, niin ihan vapaa valinta sitä granolaa, vapaa valintainen määrä. Tässä on hyvin samanlainen makuprofiili kuin missä vaan omenapaistoksessa, mutta hyvin proteiinipitoisena, vähän rasvasena, vähän sokerisena. Ai että. Kyllä jos tällä setillä ei pääse kesäkuntoon, niin ei sitten pääse millään. Tosi hyvä.